Täällä mä nyt oon täällä mun sunnuntai-hommassa sitten, että mä sanoin, että mulla on se keittiön maalaus. Ja se oli ostanut maalin, mutta se oli ottanut väärän sen maalisämppelin, kun se oli aamulla mennyt hakeen. Niin nyt kun se näki sen, niin se oli, ei se tykännytkään. Se meni hakeen nyt toisen kallonaan sieltä. Kun ei ne ota sitä takas, kun se on miksattu, mutta joo, se joutuu ostamaan nyt uuden kallona tummempaa, mitä se haluaa. Niin. Joo, mä laitoin tuolla vähän tauluja ja pari semmoista peiliä tonne seinään ripustin sillä aikaa. Ja nyt mä istun täällä, tuolla on toi vihreä kauppa. Mä olisin ehtinyt siellä käydä nyt tällä ajalla tässä. Ja muut ei se kauaa kestä, kun se tulee tossa. Niin. Joo, sitten tuolla, sillä on täällä semmonen intialainen nuori opiskelijatyttö, niin kuin, vähän niin kuin vaihto-oppilaan tapaneet. Semmonen vähän alta 20. Ja mä olin tuolla silloin huoneen, se huone on tuossa päässä, niin silloin ovi auki siinä ja mä olin just siinä käytävässä, laitoin niitä tauluja ja semmosia, niin kauhea pälpätys siellä Intiaa, kun se on Skypeissa vissiin kotiinsa tai jonnekin, en mä tiedä, en mä ymmärrä sen puheesta mitään siellä, kun se kamala sössötys nopeasti puhuu Intiaa siellä. Mä näen, kun sillä on laptop siinä ja sillä on Skype siinä. Joo, se on, tuo alakerrassakin on muuten vuokralainen ja sitä mä en tiedä kuka siellä on, kun mä en oo siellä käynyt nyt, mutta tonne tuli se intialainen semmonen opiskelija ja joo, pitää toi keittiö maalata ja sit pääsee tässä lähteen kotiin, et ei siellä hirveen kauaa mene, kun se on maalattu. Odotellaan nyt täällä, täällä on tämmönen mukava ilma, et vähän lähtee joku 6-17 ehkä, eilen ei ollut kuin vissiin 10 jotain, et aika viileitä. Nyt pitäis lämmitä ja joo, ei tässä mitään muuta sit oikein oo, et semmosta täällä, että vähän sunnuntai maalausta. Finistin tässä tän loppupussin sipsejä, mitä mä otin mukaan tossa. Oliko se muutama päivä sitten, ne on jäänyt tänne autoon. Ja ne on nyt loppu. Mä ajattelin, että onko mulla yhtään klapsoodaa täällä missään jäänyt piiloon, mutta ei oo. Kaikki klapsoodapurkit on tyhjiä. Ja mulla ei oo klapsoodaa muutenkaan, se on kaikki loppu. Et tuon täällä onneksi tätä mehua on, tätä tuoremehua. Niin joo, juodaan sitä sitten, kun ei muuta oo. Vettähän mä saan tuolta sisältä kyllä, et noihin pulloihin hakee vähän vettä, niin ei siinä mitään probleemia ole. Joo, tämmöstä. Tää on se paikka, tässä on kova liikenne, mut joo, mä nyt tulis nyt sieltä, niin sais ton tehtyä ja pääsis lähtemään. Mä olisin mennyt kysyyn tuolta tytöltä tuolla, että miten se on viihtynyt Kanadassa. Se on nyt ollut pari viikkoa täällä ja mutta kun se on koko ajan siinä Skypeissa, niin se, en mä viitti häiritä sitä, kun se, en tiedä kenen kanssa se puhuu, niin en mä viitti mennä nyt sinne. Mutta mä olisin muuten mennyt kysyyn, että miten on Kanadassa ja mitä se tykkää, kun tulee lunta, kun Intiassa ei varmaan sitä lunta paljon ole. Niin. Mutta annetaan sen nyt olla siellä rauhassa, kun semmonen pälinä siellä. Joo, mä en nyt keksi tässä mitään tekemistä, kun mun täytyy nyt vaan odotella.